Jos minä kissaisin, kyllä sinä lakaistaisin. Aina sunnuntaina silmähelkut kantelisin. Innolla sille laulelisin, ja kun kaikki aikin olisi mukavasti, se sanoisi jau. Ei se nyt silleenkin tällaista, ei näin. Näin päikö? No hyvä, että sä tulit sanomaan. Hyvä. Tulit silleen. Joo. Entäs sitten, lauletaanko koira? Joo. No niin. Lule. Tän päällä piti seistä. Lule.